Tuskin kukaan meistä elää ihan yksin. Meillä on kavereita ja sukulaisia, monia rakkaita ihmisiä. Arkeemme on aina kuulunut läheisten tukeminen ja auttaminen vanhempana, puolisona tai lapsena. Läheisyyteen liittyy paljon kiintymystä ja rakkautta, mutta myös vihastumista ja pettymyksiä. Läheiseen ihmiseen on helppo luottaa, hänen kanssaan on tottunut nauramaan ja hänen seurassaan on turvallinen olo. Tulee myös tilanteita, että olet todella huolissasi läheisen ihmisen hyvinvoinnista, eikä sinulla ole tarpeeksi keinoja selvittää asioita. Silloin on tarpeen puhua ja kysellä asioita ulkopuolisilta. Huolet, joita ei voi jakaa kenenkään kanssa, käyvät liian raskaaksi. Tämän tietää jokainen omaishoitajana toiminut ja jokainen, joka on pikkuhiljaa valmistautumassa omaishoitajan tehtävään. Joskus on pyydettävä apua ja neuvoja terveydenhoidosta ja viranomaisilta ja joskus on purettava mieltä ystäville. Ja yleensä apua myös jostain saa. Antaessaan saa, kuten sanotaan. Kun olet kokenut huolta ja hämmennystä, läheisen turvallisuudesta, tiedät myös kuinka tukea raskautettua lähimmäistä. Nimittäin surun ja epäonnistumisen hetkellä säälittely ei auta. Ymmärrä lähimmäisesi tilanne, puhu rehellisesti, ole luotettava. Kunnioita lähimmäisesi surua, kunnioita lähimmäistäsi. Kun olet itse selvinnyt vaikeista ajoista, tiedät mikä on avuksi. Ja jos pystyt helpottamaan lähimmäisesi elämää tämän vaikeimmalla hetkellä, saat itse jopa enemmän kuin annat. Meistä kukaan ei näe seuraavan mutkan taa, mutta tiedämme, että selviämme yhdessä siitä, elämä kantaa. Me uskallamme lähteä, me teemme sen, minkä pystymme, ja se riittää. Anna-Mari Kaskinen kirjoittaa. Uskallanko hypätä tuntemattomaan? Luovutanko luottaen, minut kannetaan. Uskallanko hellittää, vaikken tiedäkään, saanko löytää ystävän, vaiko yksin jään. Anna mennä, kuiskuttaa jokin hiljaa nyt, kauan epävarmuutta olet pelännyt. Anna mennä, tuulikin kutsuu lentämään, rauhaan syvempään.